Kun, Noin, nyt on ne niinku nuoret räppärit, tai miksi Musan pitää nykyään aina sotkea sitä englantia, miksi sitä sanotaan, kun on ne niinku nuoret räppärit, tai näköjään sun musa, niin miksi edit sanoa voi sanoa suomeksi, miksi tämä pitää nykyään kaikki englannistaa? No, sehän se on tulee... Kuulia, mä ymmärrän sen, mutta miksi? Niin, se tulee siis paljon siitä, että kun, jos puhutaan nuorten välisestä viestinnästä, niin ei ole semmoinen... Äni, mä en tiedä, jos jollakin ohi, niin siis Arttu Lindeman oli pitkään hiljaisuudessa, pitkään toiminut vloggaaja tubettaja, äh, teki kaikenlaisia tupesisältöjä, niin sitten jotenkin meni tauolle, oli pitkän aikaa, teki kyllä musiikkia myös sen aikana, mutta siis semmoista äh, aika kringää räppiä. Ja sitten yhtäkkiä se tuli ulos silleen, että, että nyt mä teen tämmöistä musiikkia. Äh, mä en tiedä, miksi nyt sitä kategorisoisi, mä en muista mitään sit biisi, niin kuuntelin jossain vaiheessa. Sanotaan nyt vaikka, että jotain gootti, rockipoppia, mä tiedän jotain sellaista, punkkia, jotain. Kai se punkki kai on Äh, mutta sillä, että kuinka <laughs> tota, aitoa punkkiin, niin jokainen punkkari voi siihen määritellä, että kuinka, kuinka autenttiselta punkilta tuntuu, mutta to, to, äh, jo, nyt, on sitten haastattelu, missä hän äh, puhuu aiheesta mihin ei some liittyisi jollain tavalla. Jos ei sitä käydä somessa, niin sitten puhutaan somesta tapahtuneista asioista tai sen somen kautta tai jotenkin joo. näin. Ja, ja, siinä viitekehys on jenkeissä tietysti ja se on englannin kielellä. Niin sit sieltä vaan näitä laina sanoo, että tässä kun mäkin on puhunut, niin ihan vahingossa on sanonut jotain asioita joo. englanninkielisesti sinne väliin tavallaan. Mutta jos otat nyky niin kun Spotify Top 10, niin. vaikka rappibiise, yep. niin siellä on koko ajan sitä englantia viljellään. Joo, ja niin siis niitä enku heittää tai joo, joo. Vaan ja, ja. Ja enku... all day tai mitä niin, tahansa. Just niin, just näin. Ja niitä niin kuin ja näin. Loppuuko riivit, Onko se vähän siitäkin kyse? Mä oon väärä tyyppi vastata tuohon, koska nyt jos mä myönnän rehellisesti, niin mä oon pieni mies. Mä näen kun tuolti, että kuka tahansa artisti on nyt tosi isolla ja mä näen kun se on tuolla ja mä en suostu kadehtiin sitä, mutta mulla herää niitä asioita niitä ajatuksia himassa. Mutta sitten mä tuun itteeni vastaan, että mä en voi kadehtiä tätä. Miksi? Mä voisin myös yrittää tehdä tuota samaa, mutta kun mä olen itse eri paikassa menossa eri suuntaan erilaisilla airoilla, niin mä halua tätä. Ja sitten se tapa, milloin mä oon väistänyt on se, että mä oon yrittänyt tehdä sitä samaa kuin ne tosi lähellä sitä samaa kuin ne. Ja, ja, edelleen mä siis kuten kerroin, mä kirjoitan rakkaus, mä kirjoitan myös ja Niitä mä en vaan julkaise, mutta se, mä tykkään okay. kirjoittaa niitä biisejä. Ja tää kyseinen leveli kappale on syntynyt itse asiassa silleen, että mä olin kotona, mä olin just nähnyt jonkun tällaisen TikTok-jutun ja mä ajattelin, että jos Arttu Lindeman kirjoittaisi tällaisen TikTok-biisin, mikä voisi olla TikTokissa tosi suosittu. Joo. Tavallaan menin siihen vanhaan teemaan no. ja ainoastaan egosyistä. Ainoastaan niistä syistä, että kun minua ei ole kahteen vuoteen kukaan on oikein kiinnostunut ja minä olen täällä yksi himossa, niin nyt sitten mä kirjoitin sen biisin. Ja, sitten tämä biisi, niin siinä on, siinä on kaikki nämä elementit. Se on niin kuin tavallaan se viesti on tosi semmoinen niinku, uplifting tai tällainen mun mielestä taas englantia, mutta siis no. semmoinen niinku pumppaava tai semmoinen, että saa se oikein rinnan näin ja että pystytään tekemään. Ja sitten siellä on vähän lainasana riimejä, siellä on vähän enemmän ja siinä puhutaan vähän levelistä ja tavallaan se oli myös tosi isosti esillä suomirapia alkuvuosina, se vähän dippasi välissä pois, mutta ei suoranaisesti uusi juttu. Joo, tässä nyt mä en tiedä, kun tämä on aina vähän semmoinen asia, että jatkuvasti ihmiset yllättyy siitä, mitä kieli toimii, joka on aina vähän omituista. Mutta siis ähm, sitä nyt voi vaikka ihmetellä slangin kehittymistä, miksi slangi on kehittynyt semmoisessa, kun se on kehittynyt Helsingissä koska ihmiset oli altistuneita kielellä. Ja aina, kun se tuotetaan kieltä jonnekin, niin se aina tarttuu toiseen toisen kieleen, koska kielet on ylipäätänsä mahdollisia ja kehittynyt sen kautta, että kun ihmiset tekee tiettyjä äänteitä ja kun ne kuulee tiettyjä äänteitä, niin sitten alkaa, siihen alkaa tulla johdonmukaisuutta ja sitten se syntyy. Ei ole olemassa mitään ähm, objektiivista kieltä, mikä löytyy jostain Mooseksen tableteista tyylisesti, joka voitaisiin pitää samanlaisena et Yhdysvalloissa näkyy tosi vahvasti sillä, että jos on espanjan kieltä ja esiintyy jollakin alueella enemmän, niin se espanjakin ikään kuin menee vaan siihen kieleen sisällä. Sit siellä esiintyy espanjankielisiä sanoja keskellä niitä englannin, puhetta ja muuta, tai sitten sieltä tulee jotain yhdistelmiä. Niin sit jos ihmiset kuuntelee rappimusiikkia paljon, ja rappi on aika paljon englannin kieltä, jos sitä kuuntelee, ainakin Suomesta käsin kyllähän niin kuin aika paljon kuunnellaan englanninkielistä rappia täällä Suomessa, eikä tyyli vaikka ranskankielistä rappia tai saksankielistä rappia. Mutta jos kuunneltaisiin ranskan tai saksankielistä rappia, niin sittenhän periaatteessa suomi tarttuisi sitten niitä termejä. Että, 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 että. Nykyään puhutaan luota englantiin niin paljon, että ei yhtään yllätä, että suomen kielellä sekoittaa englantia enemmän. Ja joka voi välttää. Se, sitä ei ole olemassa keinoja välttää sitä. Ihan sama kuinka paljon ihmiset haluaa avautua ja valistaa siitä tai muuta, niin ainoa se mikä se voi estää väkivalta. Et estät, estät lailla sen ja estät hakkaamalla ihmisiä, se on ainoa tapa yrittää jotenkin estää sitä, että sä kiellät vaan yksinkertaisesti ne asiat, että tota, ää, ranskahan nyt on jonkun verran tämmöistä tehnyt, että tota, sieltä tulikin esimerkkinä, Mut siis, et, ja siis siellä oli ihan väliä välikäytäjä väkivaltaakin suurin piirtein, että tota, et sitä se on tietenkin että sitten Ranskakin no, tapauksessa niin esimerkiksi sellainen kulttuurin tukeminen, että jos Suomessa tuetaan kulttuuria, kirjallisuuskieltä ja kaikkea tämmöistä, niin sit se myös kyllä vahvistaa suomen kielen asemaa, mutta ihan mahdotonta yrittää välttää sitä, että englanti vuotaa tänne maahan. Ja onhan sitten niin kuin kieltä vuotanut suomen kieleen aikoinaan aika paljonkin. Et Suomessa on monia sanoja, jotka, pohjautuvat pohjautuu venäjänkielisiin sanoihin. Itse ei kyllä haittaa se yhtään kieli, muuttuu siihen suuntaan, mikä sitä tarvitaan. Joo, eikä me osata enää jotenkin tarttua johonkin tiettyihin asioihin. Että kyllä joku printtaaminen on jo aika sellainen, että ei se särähdä ihmisten korvaa niin paljon kuin joku vaikka dinneri. Mutta mut kyllä se jonkun verran saattaa särähtää. Mutta sitten joku termi niin kuin meikata, niin meikata ei kyllä enää särähdä ihmisten korvaa melkein ollenkaan. En kyllä osaa varm sanoa varmuuden, että jos on joku seniori, että särähtääkö sen korvaan meikkaaminen, mutta ei varmaan joka siis tulee ihan suoraan vaan englannin kielen make -upista. Että tota... Mm -hmm. e, jos, jos on chatissa tai yli 65-vuotiaita, niin voi kertoa. Näistä jutuista. Ja sitten se rimmaa tosi paljon. Että sehän on niinku ihan räppikertsi. Että jos sitä ajattelee, mitä siinä sanotaan, niin se on niin, että nyt mä teen... Äh, hetkinen, nyt mä en muista itsekään tässä, tässä kauheassa flowssa. Mutta se menee niin kuin, että... Huhu. tuli kauhean pläkäri, kun on niin uusi biisi itsellekin. Mutta kaikki se tavalla että siinä on riimin alussa, on tavallaan rivien alussa, nyt kun meen, mä tunnistan mun enemit. Edelleen, täällä kannan oman veteni ja peli peli etenee, kun mä nostan mun leveliä. Siellä on tavallaan paljon riimiä. Se nimenomaan oli, mullekin rappi rappifiilis. Just niin. näin. Ja se on tehty eka silleen, että Joo. mä niinku tehtiin se tämmöisen trappi etin netistä YouTubesta trappibiitin ja kirjoitin sen siihen. Joo. Olin silleen, että no niin, tässä, tässä tämä niinku on ja ei, ei, se ollut missään vaiheessa tavallaan, niinku, mä en ikinä äänitä näitä biisejä, mä teen niitä näin. omaksi iloksi. Ja onhan näitä antraksia ja, ja public enemy yhteistyötä ollut kauan taikoja, niin metalli ja rappi, just näin. metal on jo sitten tosi lähellä niin, sitä ja kaikkea. Sitähän niinku mä tavallaan teen niin. ja näin, mutta sit tämän tekstin kanssa, niin se oli semmoinen, että no, on tämmöinen muovinen TikTok-teksti, mä laitan sen sivuun ja sitten Jessen studiolla ja silloin studiolla oltiin, että tiedätkö, itse jos mulla on sellainen fiilis, että tehdään tänään sellainen biisi, että jos siihen tulisi musa video, niin se olisi tii, että se sellainen, semmoinen tiedätkö, se Mötley energia siinä biisissä, että jos siinä olisi musa video, niin ne jätkät jonkun rekan katol, joka ajaisi motorilta, että se mm. 160 ja sillä vetäisi siellä katol, ja syntytään niinku tausta. Ja sitten mä aina, kun mulla on ne tekstejä, mä vähän okei, oh, okay, että mikä tähän voisi olla. Ja ihan siis puhtaasti läpällä. Mä olin no. Jesselle tälleen, että tsekkaa tää, mä teen tällaisen TikTok-läpän. Ja vedin mm. sen siihen päälle tavallaan, ja sitten melusut syntyi sitä kautta. Niin mä ajattelin, että tämä on hyvä läppä, ja Jesse kääntyi tuolla, ja oli että vittu, vedät toi uudistaa. Mut Tavallaan. Si ja sitten se niinku siitä kautta tuli, että et siinä niinku on yritetty mennä niinku vanhal keinon läpän kautta, ja sitten vähän muutettiin sitä tekstiä, ja mä kirjoitin siihen semmoisen storin, että mä pystyn seisomaan sen takana. Että... <coughs> Tässä on yhä sama ilmiö, että, että mä en jaksa kuunnella Arttu Lindamia, kun mä en, niin kuin, mä en saa niin kuin otetta, että... <coughs> Tubettajilla on joku erikoinen tapa käyttää kieltä sillä, että ne ei sano mitään, mutta ne käyttää tosi paljon sanoja tyylisesti. Niin se on jotenkin tosi väsyttävää kuunnella, kun on vaan sillä että Joo, okei, okay, kiva. Ja, joo, me, niin kuin joo, Finglissiä mä oon käyttänyt tämmöistä, tai en mä muista jos termiä Finglissiä, mutta joo, mä, mä teen tämmöistä, sitten on tämmöinen juttu, ja sitten me oltiin siellä studialle, että se yhdistyy sillä hirveän paljon kaikenlaisia anekdootteja, jotka ei kuitenkaan kauhean hyvin ankkuroidu sillä että mielenkiintoisella tavalla. Että se on jotenkin sillä ja sitten sillä todella semmoinen teennäisen iloinen puhumistyyli. Se on äh, raskasta kuunneltavaa. vaan. Ei ole Juuri palkki. näin. Eli se ei ole kuitenkin totta kai tekstin näin. takana. Täysin. Ja, siinä täysin. tekstissä sanotaan, että kukaan ei tule sanoa, että mä en pysty. Niin, just näin. kuka sulle on sanonut, että sä et pysty? Kaikki, tosi, tosi monet on sanonut. Sieltä niin ku, koulusta, kun mä aloin ekan kerran tekemään niitä videoita, niin, niille, niille niin, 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 niin naurettiin. Tiedätkö, niin, niin, tyyppisesti osoiteltiin käytävällä. Toi on se tyy, tyyppi. Ja silloin, kun mä tein räppiä, niin, niin, niin sehän oli ihan valtamedian juttu. Tai niin valtavirra mielipide, että toi on niin, niin, paska. Toi on niin kuin niin, huono, sä tekee. Ja, ja sitten edelleen nyt, kun mä oon tullut taas tällä jutulla, niin jälleen kerran voin kertoa, että se kaos siinä kaikista kovin korre, niin ei ne ole ihan silleen tuplanyrkit ilmaisu ollut tästä Lindemannin nuometaljutusta niin sanotusti. Niin ni, ni, kyllä kaikki ja tulee no ja sitten pahimpana niinku, itselle. Ite. Se on niinku, kaikista pahin. Et vaikka mäkin oon äh, niinku, tavallaan itse luottavainen tyyppi tai niinku, uskallan kokeilla asioita ja yrittää, mutta se on tosi inhimillistä, että mulle tulee monta kertaa niitä sellaisia, että et, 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 niinku, Kyllä, monet itkut välillä pääsee, kun ei se vaan perkele, kun se ei onnistu ja saatat tulee tosi väsynyt ja sä oot sitä seitsemän tuntia yrittänyt mm. ja se ei vaan vittu se ei mene. niin Se, se, se on niinku tavallaan se juttu ja se laini kertoo nimenomaan näistä tavallaan ehkä lähtökohtaisesti taas omakohtaisista kokemuksista enemmän kuin siitä, että joku Raima jostain jyväskyrjestä ei mieltä, että mä en voi. Mm. se koska... sanoin mielenkiintoista, mutta tota, mä en ole koskaan ehkä päässyt sisälle siihen, mä en nyt ehkä vähän vien tulkintaa pidemmällä, mutta että et, et, joku käyttää aikaa ja se kärsii jonkun luomisen yhteydessä, niin se sun luotettu tulos voi silti olla paskaa, ja vaikka se on suosittu, niin se voi silti olla paskaa. Et niinku... Mä jotenkin itse tykkään sellaisista artisteista, jotka on sillä, että mä oon käyttänyt aikaa tähän ja muuta, mä en oikeasti tee hyvää musiikkia tai suosittua, mutta ei se mua haittaa, että mä, mä, vaan haluan tätä ulos, niin no, olisi jotenkin tosi freesia joskus kuunnella semmoinen haastattelu, koska niinku... Ja, tässä on aina vähän tämmöistä tämä meininki. Että... Mulle sanottiin, että mä en pysty siihen, kuka ei usko siihen, ja sanot, että sanoit, se on paskaa, mutta kattokaa mun suosiot siellä, on vaan mahtavaa, tosi siistiä, jee, jee. mun on ainakin vaikea arvostaa artistia, joka perustaa sen, tai tietenkin riippuu, että minkälainen artisti, siis jos sä oot sellainen artisti, joka pyrkii saamaan mahdollisimman paljon suosiot, niin joo, siis se on aika selkeä mittari sillä, että sä oot onnistunut. Mutta sitten sit jos on artisti, joka on silleen, että että mulle sanottiin, että nämä ei ole hyviä biisejä, mutta katsokaa kuinka suosittuja nämä, niin sit mä en osaa arvostaa semmoista artistia yhtään. Ei niinku, mä, silloin mulla, mun mielestä huokuu se, että se artisti ei kyllä saa itse tarkoituksellisesti yrittää tehdä hyviä asioita. <laughs> mutta toki on siis tämmöisiäkin artisteja, jotka siis pyrkii saamaan mahdollisimman paljon suosiota ja sit, niinku vahingossa vaan tekee. Siis, tai siis tekee hyvää musiikkia tai muuta. Mutta niillä ei ole vaan semmoista, jotenkin semmoista pyrkimystä Siis semmoista niinku oikeasti orientoituvaa tapaa lähteä tekemään sitä ja miettimään sitä tietyssä mielessä. Että et, sitähän se monesti taiteessa ja kaikessa muussa luovassa tekemisessä on, että vahingossa voi syntyä kaiken näköistä tosi hyvää komaa. Ja sitten periaatteessa muut löytää sit paljon diipimmä sanoma, mitä itse ei ole missään vaiheessa pohtinut siihen. <laughs> että En ole vieläkään katsonut se mutta ainakin uh, se tulee vaan siis sen kautta mieleen, että kun... Uh, siinä oli muistaakseni sillä, että, että siihen on tota, niin luotu semmoisia tosi syvälle meneviä eksistentiaalisia kaikkia tulkintoja, mutta sitten se ohjaava, vaan se, ei kun mitä vittua te selitä, että tässä on siistejä robotteja ja naisia, että mitä vittua, niin <laughs> ei mä mitään tämmöistä tarkoittanut. Mulla ei tämmöinen muistikuva, niin tota, on se, se on, se, on, mun mielestä aina välillä hienoa. Muistaakseni sitten myös se, tota, se, No Country for Old Men, siinä on siis se elokuva, mutta siinä on se siis kirjamateriaali, niin siinäkin se kirjoittaa vaan sanana, että mitä vittu, mikä joku vittu Nietzsche, ei tämä vitu ei, itse ei, ei, ei mitenkään Nietzsche, vaan vaan kirjoitin tämmöisen <laughs> niin ne on mun mielestä hauskoja tilanteita, joka tietenkin ei voi tietää, pitääkö se paikkansa vai ei, mutta mun mielestä on aina hauskaa, että jos, jos jossakin ikään kuin tulkintaan tulee joku selkeästi, tässä on ihan selkeästi on ollut tämä äh, tota, äh, inspiraationa tai syvempänä sanomana, ja sitä ei todellakaan tarkoitettu. Usein paras musiikki on sitä, että tehty omasta päästä eikä muiden mielipiteet kuunnella. No on vähän sillä hankala. hankala laittaa sitä ihan rautalangasta, kun musiikki on niin paljon myös semmoista niin muiden musiikin kanssa. Tai toki jos nyt tarkoittaa fania mielipiteet tällaista, niin joo kyllä. Joo. Ei se ole niin, kuka vaan voi. Ja se on niin tavallaan se mun soihtu, mitä mä haluan, niinku kantaa. Ei meidän perheessä ollut ketään musikaalisesti mitään soitinta osannut soittaa tai laulaa. Ja mäkään osannut, kunnes mä opettelin. Ja, ja kuka vaan voi opetella. Että... Säkin... Ja sen tuloksena on On olemassa hyväkin uumeton. Chatti voitte laittaa teidän lempi uumeton-bändit. Olet joskus päättänyt, että sä haluat tehdä mediatyötä ja toimittajan työtä. Mm. Sä haluat päästä sä, kirjoittamaan kirjoja tai mm. ohjaamaan jonkun leffan, niin vittu, sit sä oot tehnyt. Mm. Sä oot opetellut tavallaan, niin mm. ei sullekaan voinut kukaan tulla sanoa, että, että sä pysty. Joo, kyllä mä, kyllä mä, tunnistan ton, että kuinka moni tällä munkin alalla mm. siitä narratiivi hokee. hyvä viesti kaikille katsojille ja kuuntelijoille, että maailma on täynnä niitä, jotka sanoo, että ei kannata, että pysty, älä lähde tuohon. Mm. Joskus näin. kannattaa olla rohkea. Finvoxilta ajelemaan Lahteen, auto pyörähti ympäri ja siitä syntyy ajatus siitä, missä sä nyt oot. – Tässä on näin. Jos, jos mennään tästä ajassa eteenpäin, nykyään sykli on paljon nopeampi, mutta sanotaan, että kymmenen vuoden kuluttua Arttu Lindemanilla on jäähalli kiertue ympäri Suomen. – Oho, aika moista. En Olisiko tiiä. se mies, joka sen silloin on saavuttanut, niin valmiimpi siihen megasuosioon kuin se nuori poika silloin? – En tiedä, haluanko mä enää tuommoista megasuosioon, rehellisesti. Ja se on ollut ajatus, minkäkaan, mm. mitä mä oon joutunut niinku opettelemaan mä luulen, että silloin niin tästä kymmenen vuoden päästä, kun mä lähestyn 40, kun mä oon niin 36 ja täyttämässä 37, niin... Ennenkin <tosivus> huvittaa, että joku on silleen, että vähän so, silleen, että... Mä en, kyllä, mä en kyllä enää tiedä, haluatko mä Että tota, mä oon kyllä vähän pohtinut että tällainen syvällistettä asiaa. Että mä en kyllä tiedä, että onko se, onko se megasuosio enää siltä. Siju... <tosivus> Mulla tulee jotenkin semmoinen ehkä, eikä vähän samat vibat kuin jotain äärimmäisen rikkaita ihmisiä, jotka on sille, että ne miettii sen. Mä en, mä en kyllä tiedä, onko tämä <tosivus> rikkaus enää, semmoinen juttu, että mikä on tavoittelemisen arvoista. Mä, niinku, mä oon syvällisesti pohtinut tätä rikkaan olemista, ja se on, se on kyllä, joo, mahtavaa. Itse asiassa Tim oli hyvä teksti tästä aiheesta, se oli Guardianissa se artikkeli, voitte yrittää googlella, siissä se oli oikeasti mun mielestä ihan hyvä pohdiskeleva esse, siis käytännössä siis se puhuu siinä siitä, että, tota, että, että miksi... se niin se niin jakso, tai kun on niin kuin, poistunut ja pidemmän aikaa julkisuudesta, tai en mä kyllä tiedä, onko se muuttunut, mutta mun mielestä oli muutama vuosi sitten se juttu, niin se oli ihan hyvä teksti aiheesta, että se oli ihankin lukea mä luulen, että jos mä olisin siinä tilanteessa, että mun biisit ei olisi Spotify top kärjessä, mutta mun liput myisi myös ja toivottavasti mulla olisi jostain, että se niin siunaantunut perhettä ja perheen lisäystä ja näin, niin mä luulen, että mä olisin niin kuin onnellisempi mm. tavallaan niin kuin oikeasti. Mm. Ja, ja sit se ajatus siitä, että olisi mega ja kaikki tommoset, niin sehän hellisi sitä egoa, mutta kun ego on eri asia kuin tavallaan arde siellä sisällä, se ego on se, mitä mä luulen, että se on mm. tavallaan, ni, ni mä, en niinku oikein osaa tuohon ehkä sillä tavalla vastata, että haluaisiko niitä edes, mutta kun kysyit, että olisiko se erilaisista lähtökohdista, niin ihan varmasti. Aivan mm -hmm. varmasti olisi, että, et, ky kyllä, siellä niinku sit Mä en ole ihan varma, mutta tämä puhe kuulostaa vähän semmoiselta, että jonkun ego on se, että niillä ei ole egoa, joka on kaikista hienoin taso, millä sä voit päätyä. Joka just semmoinen, että ihmisillä on ego, mutta oikeastaan mulla ei ole egoa. Että niinku, että tota, mä oon päässyt irti siitä, mulla ei ole minkäännäköistä egoa. Että mä oon paljon vapaampi tekemään asioita, kun mulla ei ole egoa. <laughs> tämä on hyli tulkinta mun osalta, en voi sanoa varmuudella, mutta vähän tulee semmoisia viboja. Tässä eri, eri syistä ja varmaan jos tuommoiseen pääsis joskus tai aukeisi joku tilaisuus, niin sit se on niinku, siihen ei niinku varsinaisesti ehkä ilmiöllä sitä ei voi niinku tehdä. Mm. että, et, kun syntyy ilmiö, jos me nyt tässä kahdesta otetaan kaikki vaatteet pois, aletaan painiin, niin varmaan sitkin joku ilmiö mm. syntyy. Mm. Mutta sitten jos me lähdettäisiin sen ilmiön päälle rakentamaan jotain, niin me oltaisiin riippuvaisia vain siitä, että kuinka nopeasti syntyy se seuraava ilmiö, johon tämä tavallaan menee, mm. Tiiäksä. niin, ni, ni, ni sit nyt, nyt ajattelee ehkä silleen, että yrittää tehdä semmoisia biisejä, mitä, itse fanittaa, mitä <tä> ite tykkää kuunnella ja, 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 nauttii niinku siitä. Me tekee niinku niitä ja käytiin, että tuolla vähän saalilla ja kohta tulee taas kevät, niin nauttii niinku siitä. Ja nyt kun tämä on julkista, niin nyt sit tulee muutamia keikkoja, kaikki keikat, mitä me on tehty, niin sä meidän bändi paskoo niin pahasti, tietsä, vittu, kun no ei edes tiiä. kun se on hienoa, kun on räppikeikka ja on mospit räppikeikalla, mutta se räppikeika mospit on S-Marketin jono verrattuna, Metal metalcore tai nu metal tai niinku raskaan musiikin mospittiin mm. esimerkiksi. Niin se on niinku tavallaan, että et sitten kun tulee keikkoja, niin mä haluan tehdä niitä ja oikein panostaa niihin. Että huomenna kun on keikkapäivä, niin mä meen, alkaa sillä että mä menen niinku aamulla yhdeksältä salille. Joo. Mä käyn, niinku, että se lähtee niinku siitä ja mä oon oottanut tätä paljon. Ja sitten mä tiedän jo, että et, et tämä huominen keikka on siis ollut nyt viime Joo. lauantaina semifinaalissa. Ja, ja sitten mä tiedän, että et seuraava keikka nyt näin näkyminen on sit kolmas päivä Tampereella maaliskuussa. Ja se on semmoinen keikka, mihin pääsee myös nuori. No, niin ah, vaan pääsee eroon tästä niin kun, et, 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 on silleen, et... Joo, mä kävin nyt salilta sysiltä ja nyt pistetään tosi kova tämmönen heavy nu metal keikka pystyy. Onko kaikki innoissaan? Jee! Tää kuulostaa jotain sillä, että, että joku on jossain uudessa työpaikassa. että, mä oon tosi innoissa, että mä pääsen tänne uuteen työpaikkaan kokeilemaan asioita. Tämä on, mielenkiintoinen mun mielestä semmonen ikään kuin sen imakon puuttuminen. tai siis semmonen niin kuin siis Arttu Lindemann näyttää tuolta. Mutta kun siinä ei ole minkäännäköistä semmoista jotenkin, ei se mun mielestä tarvita, mun mielestä asiassa ihan tarpeeksi tuoreen mielenkiintoinen asia, että joku ei lähde esittämään. Siis silleen, että kun Arttuhan voisi olla tässä haastattelussa jotenkin silleen, ikään kuin etky, tai siis jotenkin, että se, että se sen musiikki ja se genre, mitä se esteettisesti ja muuta, että, se niin kuin, että niissä on joku vastaavuus, mutta mun mielestä on ihan tarpeeksi kiinnostavaa, että se ei ole mitään, että siis, Niinku niin kuin puhua ihan mistä tahansa asiasta. Se voisi puhua vaikka siitä, että tosiaan sillä on uusi työpaikka, jossa S-Marketissa, se tykkää siitä tosi paljon. Niitä haastatteluja tuntuu tuntua samanlaiselta tietyssä mielessä. Niin kuin sen esiintymistä niin tämä on ihan ok. Tai niinku hauska mun mielestä. Mitä on, joku rikas pohtii rikkautta. No, ihan just semmoiselta, että se on, on, tosi jotenkin joku semmoinen syvällisyys, mikä tulee. Ja sitten silleen, että et, et, et se on melkein noloa, että silloin on semmoinen joku havainto siitä <tys>, asiasta. <tys> Voisit se jotenkin niin omituinen asia, jotenkin sanoa ääneen tietyssä mielessä. Semmoisella tyylillä. Jotenkin ego tarkoittaa nimenomaan niin jotain kapitalismin multihuipentumaa itsekkäistä muista piittaamattomasta mulkosta. No eikä ole monimuotoja esiintyy. Vähän riippuu myös, mistä perspektiivistä ekoa katsoo. katsoa. Itessään. hyödyllinen asiahan siis se on, että jos ei sulla ole minkäännäköistä ekoa, niin sä voisit vaikka tappaa itsestä heti tai jotain tällaista. Tai sen kyllä voi tehdä ekosyistäkin, mutta siis, että jonkun niin jonkunnäköinen ekohan, meillä on pakko olla ihan selviytymismekanismina. Mutta tota, jos se, että sitten mitä enemmän sitä huippua virittää, niin sitten se alkaa mennä siihen, että ei piittaa muista ihmisistä. Että sehän on lähinnä siitä, että millä tasolla se eko pyörii. Ei niinkään, että sulla on eko, koska kaikilla ihmisillä on vähän väkisinkin eko. Toki sitten on omia meditaatiopolkuja, -tota, että sitten pyritään täysin eroa. Että tota, ja pyritään eroon sitten, koska kaikki käsittääkseni päästä eroon. Mutta jos joku nyt on valaistunut ja saavuttanut nirvana ja päässyt täysin eikosta eroon, niin voi myös ilmoittautua kommentteihin, että joo, mulla itse asiassa kävi näin viime viikonloppuna nuoret, Sitten se on niinku S K18 keikka ja se on ylioppilasta alolla, niin mä säätänyt hyvät fitit sinne, vähän niinku kattonut yhden kaverin kanssa, joka tekee kuston vaatteita ja kaikki. Mä, no. niinku hengitän siitä, mä saan siitä niin paljon, tiedätkö, no. että mä pystyn ihan noilla, niin kuin mä menen, mulla on tosi kiva. että, että siihen... Mä muuten tiedä, miksi mun tuli ihan siis, tästä tuli Tämän Lindemannin tavasta puhua esiintyjä olla tai olemuksessa tulee nyt ihan mieleen Lapin energiaa jostain syystä. Mä en tiedä, onko mä ainoa, joka näkee tämän, mutta siis kuulostaa ihan samanlaiset puheet, mitä Lapin energialla on. <tulostaa> Sekin tässä tulee vähän mieleen. Ehkä jotenkin semmoinen mahtava fiilis. Mä oon hyvä fiilis. Mahtava fiilis. käy kävi kylmä Se... ei enää liity se, että mulla pitää olla alla siipuulilta, että se 2500 tyyppiä, jotka jumaloi mua, koska ei kellään pidä olla. <tulostaa> Joo, mahtavaa positiivista meininkiä. Eikosta voi päästä eroon hetkestä tai kahdeksi sillä ei tule, mutta ei johdonmukaisesti, koska sitten tulee seuraava ajatus ja sit se on siinä kiinni. Joo, ei kai siitä. En Tai no ihan, mun mielestä tässä pyytäisi pyrkiä eroon. Paitsi niistä pahimmista ylilyönneistä. Mm -hmm. Mutta tämä oli tosiaan vain 10 minuutin setti. En, mä, mä, en ihan löytänyt mitään kauheasti tästä. Muuta kuin ehkä toi oli mielenkiintoista tosiaan toi jotenkin täydellinen olemuksen puute tietyllä tavalla, joka on aika normaali yleensä, että jos joku on punkkari, niin siinä on jotenkin punkkariasennetta, niin toi oli ihan mulle, mun mielestä sillä tosiaan. Ja mutta myös se, että Jotakin tyypillistä näille tubettajille. On toki on siis turhatkin julkikset ja kaikki muutkin Tota, uh, siis aina on ollut sisällöttömiä ihmisiä julkisuuden keulassa, mutta jotenkin tubettajille se mun mielestä tuntuu aina olevan vähänkin erityisen paljon läsnä. Siis tämän haastattelun lyhyen osian perusteella. En tiedä, ehkä on jotain muuta semmoista, mikä löytyy ehkä sieltä taustalta, joka on mielenkiintoisempaa, en tiedä. Mennään uutisiin. Ah, pörssi. Helsingin pörssi loivas laskus. Wow.